ongelma täällä. Haapa on roiskahtanut katolle ja... Syy näkyy täällä tietysti. Vähän pehmeä sorttinen tyvi. Ja pois tässä päädyttiin sitten ratkaisuun, että ei yritetäkään sitä tuonne millään tavalla silputa, vaan otettiin tämmönen hiioppi auto ja Rätse Anssi nostaa sen kylmästi tuolta sivuun, niin kaikkein turvallisia. Yksinkertaisin tapaa tehdä homma ja katsotaanpa mitenkä luonnistaa. Eli suunnitelma oli semmonen, että tuolta siinä on kohdasaha nyt paikalla, niin puotetaan tuolta latvaosaa pois. Ja koko nyt ylettää ja sitten siirretään tuo tyviin sivuun ja sen takia latva pois, että se soppii tuosta välistä.
oppi tästäkin keisistä on se, että